Päivä. Aika massiivisen kokoinen subwoofer-pönttö. Niitä on vielä tuossa pari lisää. Onko ne 10-tuumaisille tehty noin? Tehty tämmöset passokotelot. Joo, mä niin vedin mustan nukan päälle ja sitten tämmöset alumiinilistat tuli vielä. Ei oo kunnalaispaikalla tuonne, mä vaan laitoin ne tuohon. Niin. Tommosella sparkling redillä, eli kimalteleva punainen. Tässä ei kyllä oikein näy tässä. Pitäis laittaa salama päälle. Näkyyskö nyt? No kyllä se nyt vähän enempi siinä kimaltelee. Poika löysi jotain kivaa. Mutta tosiaan tämmöset 26 kappaletta noita 10-tuumaisia. Vai 12-tuumaisia, mitä nämä on? No, jotain semmosia. Mutta tosiaan kaiutinpönttöjäkin voidaan nukata. Ei oo ongelma. Onnistuu. Pemari sillä ottelee. Sinne on tullut teippiäkin päälle pikkusen. Joo. Pikkuhiljaa tässä koitetaan starttailla kevätkautta.